Musta tuntuu, että mä huudan ja mä varmaan huudankin, mutta mä oon nyt todella kaukana kamerasta. Mulla on uusi objektiivi ja mä halusin testata sitä ja toivon, ettei tää ole virhe. Mulla on kuitenkin toi mikki tossa, mutta mun pitää puhua varmaan aika kovaa, että kuuluu, joten mä nyt puhun aika kovaa. Kuten ehkä videon otsikosta jo näitte, niin tällä videolla ei ole tarkoitus olla mitenkään niin iloinen, vaan ottakaa tää vähän sinne huumorilla. Ja tosiaan aiheena on, että kerron vähän asioita, jotka minua ärsyttävät ihan tälleen arjessa. Mutta nyt mennään siihen videon aiheeseen, eli asiat, jotka minua ärsyttävät. Ja mulla on 3 eri kategoriaa, jotka ärsyttää mua. Ja siis mulla on siis paljon enemmänkin, mutta mä otin nyt nämä 3 vaan, koska mä en halua, että tästä tulee liian pitkä video. Ja mä voin tehdä jatkossa lisää näitä, koska musta on kiva niinku avautua asioista välillä. Ja haluan kuulla teiltäkin, että onko teillä samoja asioita, jotka ärsyttää. Ja kertokaa muuten sit kommentteihin, jos on yhtään samoja asioita. Tai jos te teette itse näitä, koska ensimmäinen kategoria on autoilu. Ja tässä niinku ärsyttää mua todella monet asiat, mutta nyt tää kohdistuu ihan vaan liikenneympyrään. Ja siis se, että ihmiset ei osaa ajaa liikenneympyrässä. En sano, että mä oon mikään paras kuski, mutta niinku mistä ne on saanut ajokorttinsa, kun ne ei osaa ajaa liikenneympyrässä? Mä oon niinku ihan ollut rage oikeesti. Mä oon joka kerta melkein liikenneympyrässä rageen niinku siellä autossa itsekseen. Mulla on 3 asiaa liikenneympyrässä, jotka ärsyttää mua. Voitais lähteä vaikka siitä, että on vähänkin ruuhka-aika. No täällä Kuusankoskella ei hirveet ruuhkia oo, mutta että kuitenkin, että on hirveästi autoja jonkin verran, tulee joka paikasta. Ja mä olen siinä auton kanssa, en ekana, vaan niinku siinä on vaikka yksi mun eellä menossa niinku liikenneympyrää, mutta ei ole vielä siellä. Ja sit tulee tosi hyvä tilaisuus, että se vois mennä siitä, koska niitä tilaisuuksia ei tule koko ajan, koska on ruuhka-aika. Ja sit se tyyppi niinku, se ei tee mitään, se ei mene sinne, vaikka siinä on hyvä tilaisuus. Ja mä tiedän, että jotkut ei vaan välttämättä uskalla mennä, mutta kun oikeesti siinä on hyvä tilaisuus. Ja mä ite oon vähän sellainen, että mä menen niinku oikeesti heti kun tulee pienikin tilaisuus, niin mä menen sinne. Mut silleen, etten törmää siis kehenkään tietenkään. Mut että mikä siinä on niin vaikeeta, että ruuhka-aikaa voisi ajatella vähän muita, oikeesti joilla voi olla tosi kiire. Ja ihan niinku liikennesääntöjen mukaisesti mennään ja näin, mutta et niinku yrittäis vähän niinku miettiä muitakin, koska toiset siellä takaa voi olla silleen vähän kiire johonkin, niin sitä vois mennä siinä kun on tilaisuus. Toinen asia liittyy sitten niihin autoihin, jotka on siinä liikenneympyrässä jo. Ja vaikka olisi just se ruuhka-aika, sovitaan näin, ja mä oon vieläkin siinä oottelemassa. Ja sit sieltä tulee niitä autoja niinku tosi tiheeseen tahtiin. Ja sitten ne ei näytä vilkkua, kun ne kääntyisikin siitä risteyksestä, missä mä oon, niinku, että ne ei mene mun ohi enää. Mä voisin sit mennä siihen, mutta ne ei näytä sitä vilkkua. Ja sitten kun ne menee siitä, niin se onkin jo myöhäistä. Eli se vilkun käyttö, se ei ole niin vaikeeta. Sä vaan niinku napsautat sen päälle ja napsautat sen pois päältä. Tai sit se menee itsestään pois päältä. Mutta niinku pieni suuntamerkki, kiitos. Ja sitten se viimeinen, eli 3. asia. Tää ei ole niin paha, mutta silti ärsyttää mua. Eli kun siihen liikenneympyrään mennään, niin jotkut laittaa sen vilkun heti päälle. Mä ymmärrän sen, jos kääntyy ekasta risteyksessä, koska silloin mäkin laitan sen heti päälle. Mutta ei, kun laitetaan niinku päälle jo, että minä tästä nyt menin liikenneympyrään merkkinä siitä. Ei, vaan merkki on siinä, että sen vilkun tarkoitus on näyttää, kun sä käännyt. Ei sitä, että olen nyt tässä liikenneympyrässä, ajan tästä. No niin, seuraavaksi me päästään sitten ehkä monelle enemmän tuttuun aiheeseen. Hyvä Suomi. Mut niin, ehkä enemmän tuttu teille, koska kaikilla ei ole vielä ajokorttia ja niin poispäin. Mutta niin, eli aiheena on kauppa. Kaupassa käynti. Okei, tätä ei lukenut mun muistiinpanoissa, mutta tuli yhtäkkiä mieleen niin kuin esimerkiksi se, kun sä olet siinä jonossa, mutta sit joku vanhempi ihminen vaan niinku tulee siitä sun ohi, siihen menee sun eelle jotenkin silleen. Näin ei ole enää pitkään aikaa oikeastaan käynyt, mutta ennen mulle kävi tosi usein niin. Ja mä ymmärrän, että vanhat ihmiset pitää päästä yleensä eteen, mutta mulla on niinku tuli yksi pieni ostos ja silloin niinku koko kärryllinen, niin mä en veisi kauaa aikaa. Ja toiseksi sitä voisi sit kysyä, että pääsenkö eelle eikä kiilata siihen. Mutta joo, tätä ei ollut siis mun muistiinpanoissa, mutta toikin on todella ärsyttävää. Vaikka vanhoja ihmisiä pitää kunnioittaa, niin nekin vois vähän kunnioittaa sit toisia ihmisiä. Mutta nyt päästään sen varsinaiseen, eli kassalla oleminen. Ja siis mä en ole itse siihen kassakohdalla vielä, vaan mä oon jonossa, vaikka siinä seuraavana menossa kassalle ennen sitä yhtä, joka on siinä tällä hetkellä. Ja
no sitten se myyjä on silleen, silloin jo kaali vaikka. Ja sit se on silleen, tätä ei oo punnittu, että käynkö punnitsemassa tai käytkö itse? Sitten siellä on hirveä jona takana, niin sit on silleen, ai pitikö se punnita? Voi ei. Sitten on itellä vaikka just kiire johonkin tälleen. Mä tulin ostaa tän pikkupatukan ja sä et punninnut sitä kaalia. No joo, sitten kun tää kaali on vihdoin punnittu, hän on maksanut ostoksensa, vaikka se sama tyyppi voi olla kyllä ihan erikin, mutta leikitään nyt, että tää sama tyyppi sitten maksaa sen ostoksensa sitten. Mulla on se pikkupatukka siinä, sitten se myyjä ostaa sen, tai niinku, mikä se on, piippaa sen siihen. Ja sit mun vuoro maksaa. Ja sit vielä se, joka oli mua ennen, niin se on vielä siinä maksukohdalla silleen laittaa laukkua kaikki juttuja, niinku et vähän voi siirtyä eteenpäin. Siis mä ymmärrän, jos on kädet täynnä, mutta silti voi sitä vähän niinku liikkua jaloilla, tuskin ne on varattu. Niinku, kyllä. Tää viimeinen kategoria on niinku urheilu kautta sali. Ja no, mennään salille viimeiseksi, mutta nyt vielä yksi liittyen juoksuun. Ja kuulitteko, mä vislasin vahingossa. Mut niin, liittyy vähän juoksuun, mutta ei silleen varsinaisesti. Eli esimerkiksi minä juoksen aika kovaa kuitenkin, silleen suht kovaa. En ole mikään maailman nopein tai mitään, mutta juoksen suht kovaa. Ja välillä, erityisesti hallissa, ei niinkään ulkona tää ongelma, mutta hallissa, niin kun esimerkiksi meillä on kalliosuoja, meillä täällä, missä me treenataan talvisin, niin siinä on 6 rataa, niin kuin näin, ja sit siinä niinku, siellä toisella puolella rataa on sellainen jumppasali tai sellainen, ja tällaisia kaikki juttuja, mihin menee paljon ihmisiä, ja toisella puolella on pukuhuoneet, sit sitä rataa ja tälleen. Niin sit siitä niinku tietysti kulkee niitä ihmisiä läpi, näin, niinku siitä radan yli. Ja ei siinä siis mitään, jos osataan katsoa, mutta no, kun juokset siitä sitten kovaa vaikka 100 metrin vedon, ja sitten sieltä tulee niitä ihmisiä tälleen niinku, ei katoa ja se lähtee niinku siihen sun eteen ja siitä vauhdista yritäpä sitten väistää. Niinku ihan järkyttävää. Sitten siinä pelästyy ihan tässä juoksijana itekin, että niinku melkein osui johonkin ihmiseen kovassa vauhdissa. Niin se on todella ärsyttävää, koska mä pelkään juosta välillä siellä sen takia, että siinä voi mullekin käydä todella pahasti niin mennä jalka tai jotain ja siinä onkin sitten tosi kiva niin väistin jumppaajaa siinä. Niin tällaiset asiat ärsyttää mua todella paljon urheilijana. Ja nyt viimeinen, mikä ärsyttää mua todella paljon salilla. Ja mä en siis käy salilla kun tosi harvoin. Yleensä sille kerran viikossa, mutta kesällä mä oon käynyt vielä harvemmin, koska meillä on rimoklaa, niin ei niin voimaa tehdä kesäisin. Mutta se ei ollut pointti, vaan se, että niin, kun menet sinne salille, oot niinku, että mulla olisi vaikka jotain, niinku, että tarvitset sitä tankoa tähän ja tälleen, tai sit rinnalle vetoa tai jotain muuta. Sit sä menet sinne salille, katot silleen, tuossa on painot, niinku ihan 1000 eri painoa siinä niinku sellaiset päissä niinku. Ja sit mä oon silleen, joku on varmaan tossa niinku tekemässä. Mutta sitten paljastui, että kukaan ei enää tee siinä. Se on vaan niinku jättänyt ne painot siihen. Ei ole laittanut niitä, ottanut siitä pois siihen, mihin ne kuuluu, eli lattialle tai telineeseen mihin liian. Niin se on kaikkein ärsyttävää, että sä tuut sinne treenaamaan ihan oma jutus, eikä sulla ole todellakaan samat painot kuin niillä tyypeillä. Ja sit ne niinku ei ole vaivautunut korjaamaan niitä ja välillä niinku ne ei ole oikeasti todellakaan helppo ottaa, välillä ne on niin jumissa ja sit ne on todella painavia niin tangot, niin ei voi edes nostaa välttämättä siihen niinku tälleen, että vois ottaa ne siitä pois. Niin ei. Niinku tällaiset asiat ärsyttää, että ei osata korjata omia jälkiä, koska mun mielestä salille ei pitäisi tulla, jos ei osaa niinku tollaista asiaa tehdä, että jaksaa korjata omat jälkensä pois. Tossa oli nyt kaikki tältä erää, mitkä mua ärsyttää. Siis onhan mulla niitä vaikka kuinka, koska mua ärsyttää todella monet asiat. Mä oon siis todella ärsyyntyvä ihminen. Mut siis eihän nää mitään maailman mullistavia, mutta esimerkiksi toi salijuttu niin kilahtaa todella helposti mulla. Sit se autojuttu. Ja kaupassa ehkä just. Okei, eli kaikki. Mut siis pointti oli, että toivottavasti tykkäsitte, vaikka ei ollut niin positiivinen video, mutta välillä on hyvä tehdä tällaisiakin videoita, ainakin mun mielestä. Mut joo, tykätkää videosta, jos tykkäsitte, ja mennään seuraavassa videossa. Moi moi!